Hyvää päivää kaikille ja mä tein, kun Jumalan sanaan käsiksi, mä otan, että rukoillaan lyhyesti tässä. Isä, me kiitetään kaikista sun hyvyydestäsi ja rakkaudestasi ja pelastuksesta. Herra, siunaa hetkiä, siunaa kuulijoita ja puhu sanasi kautta. Avaa pyhähenki sinä ja ota Kristuksen omasta ja anna meille. Aamen. Mä haluan puhua semmoista tärkeästä asiasta, joka, joka mua on monta kertaa puhutellut, kun Jumalan sanaa luen ja, ja, ja tutkin, ja, ja monta kertaa on joutunut tämän asian ääreen olemaan Jumalan kasvojen edessä. Nimittäin, kun mä ajattelen Jumalaa ja Jumalan sanaa, kun sitä tutkin, niin Jumala aina tähtää semmoiseen syvempää. Jumala aina haluaa syvempää ja mennä syvemmälle. Siellä sanotaan Raamatussa, että Jumalan sana on, Hebrean kirja 4 ja 12, että Jumalan sana on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja, ja, äh, ja menee, tunkee lävitse ja erottaa sieluhengen ja, ja, ja on ajatusten ja aivoitusten tuomitse. Vähän ulkomuissa siteraan tätä, mutta voit lukea Hebrea 4 ja 12. Eli Jumalan sana haluaa mennä... Äh, sisimpään sinne meidän vaikuttimiin. Ja mä haluan tänään puhua meidän sydämen tilasta suhteessa Jumalaan. Raamatussa mainitaan sydän aika monta kertaa. Mä kahtoin vähän eri käännöksistä, mutta esimerkiksi sydän sanotaan hepreaksi, puhutaan, puhutaan 600 kertaa ja sitten sanasta se on sellainen sana kuin lepia, mutta semmoinen pitempi, pitempi muoto sitten sanasta, ää, niin sanotaan 250 kaksi, kaksi kertaa, eli yhteensä 850 kertaa Raamottu mainitsee hepreaksi sydän. Ja, ja hebreaksi tämä sana merkitsee sisintä tai salattua. Sisintä tai salattua. Ja sinne se, katsotaan sitä ytimiä, niihin vaikuttimiin, mistä kaikki tavallaan se mun ajatus ja, ja se, mitä mä oikeasti oon ja mitä mä ajattelen. Niin, niin Raamattu puhuu siitä. Ja kreikankielinen sana, joka puhuu sydämestä, on semmoinen kuin kartia ja, ja tota siitä sanasta myös puhutaan, jos tulee sana sana syyke, joka tarkoittaa sielu, joka säätelee sielullista toimintaa ja, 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 tämä kartia sydän. Kreikaksi tarkoittaa myös mieltä, eli mun mieltä, mun ajatusta. Ja ihmiset vaikuttivat, vaikuttivat ovat hänen sydämessään. ja, ja, ja kun Raamattu puhuu sydämestä sillä kuvataan ihmispersoonan kokonaisuutta tällä sanalla sydän. Eli sitä, mitä mä oikeasti todellisuudessa on, niin Raamottu puhuu siinä sanana sydän. Siellä on mun ajatukset, mun tunteet, mun tahtomaailma, kaikki se mun vaikuttimet elämässä ja mihin mä, ne motiivit, jota, jota, jossa mä elän ja oon, niin ne on kaikki tulee sydämestä. Eikä ihme, jos Raamottu kiinnittää siihen paljon huomiota. Aika helppo suhteessa Jumalaa on tavallaan tehdä asioita Jumalalle. Tehdä paljon työtä, uurastaa ja, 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 ja sillä tavalla antaa jopa rahaakin ja, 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 ja tehdä kaikenlaisia erilaisia asioita. Mutta raamattu osoittaa, että Jumala ei niinkään ole kiinnostunut meidän tekemisestä, vaan sitten meidän sydämen tilasta ja motivista, että miksi mä teen. Ja siksi on puhutellut mua äh, tämä ajatus Jumalan edessä, että onko mun motiiv oikeat, kun mä, ää, mä, palvelen Jumalaa? Lähtee, tuleeko se sydämestä vain? Teenkö mä sitä vain tekemisestä? Ja, ja, ikään kuin sillä osoitan Jumalalle jotakin. Ja kun mä ajattelen raamattua ja ajattelen, ilmestyskirjassa puhutaan seitsemästä erilaisesta seurakunnasta ja, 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 siellä mainitaan Efesson seurakunnasta ja, ja se löytyy ilmestyskirjan toisesta, toisesta luvusta ja, ja, ja mä otan vaikka tuon neljänteen ja viienteen jakeen tästä, tästä luvun alusta, niin Efeson seurakunta joutui ä, puhutteluun. Jeesus otti tämän seurakunnan puhutteluun ja ensin antoi seurakunnasta ä, sellaisia hyvää palautetta siitä, että on, on, paljon tekee oikeita asioita ja hyviä asioita ja, ja jopa erottaa väärät opit ja, ja, ja tällä tavalla. Mutta sitten sanoo neljännessä jakeessa ä, tällä tavalla, mutta se minulla on sinua vastaa, että olet hyljännyt ensi rak Rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et... Äh, tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lampun jalkasi paikaltaan. Äh, tässä sanottiin, että olet hyljännyt ensi rakkautesi. Ja, ja seurakunta kyllä oli aktiivinen ja, ja, ja varmaan oli paljon evankeliointia ja toimintaa ja oli kuoro, kuoroja ja kaiken näköistä, mitä voi vain tällaisessa yhteisössä olla. Mutta Jeesus kosketti kaikkein niin tärkeimpään. Ne vaikutti, että ei ole enää rakkauden kautta vaikuttava usko. Ja se Jeesus sanoi, että olet hyljännyt ensi rakkautta. Enää ei ollut sydämen tavoitella etsiä Jumalaa sydämestä ja rakastaa Jumalaa ja antaa sisimpänsä Jumalalle, antaa se ajatuksensa ja, ja ne salautumakki asiat, olla rehellinen Jumala eessä ja Jumalan vaikutuksessa, vaan korvataan kaikkia sillä tekemällä, niin kuin tämä Efeson seurakunta. Ja Jeesus sanoi, että tee parannus. Jos et tee parannusta, niin kaikki se, mitä sä teet, kaikki, mihin sä uskot, sillä ei ole mitään merkitystä Jumalan silmistä. Ja tämä on puhutellut mua, että, että mä en voi millään korvata, en uskonnollisuuden enkä opiskelulla, vaikka kuinka opiskelisin Jumalan sanaa ja rukoilisin, jos se ei sen kohteena ole Jumala. Ja se, että mä oikeasti ei Jumalan kasvoja, hänen tahtoaan ja rakkautta häneen, niin kaikki tämä on turhaa ja sillä ei ole merkitystä. Ja sen tähden se puhuttelee mua hyvin, hyvin osuvasti kielen sana sanotaan, kun tässä sanotaan, että ensimmäinen, että olet hyljännyt ensimmäisen rakka rakkauden, sen voidaan kääntää parhaimman. Olet luopunut parhaimmasta, mitä sulla on, mistä Jumala oikeasti kiinnostunut, ja se on meidän sydän. Ja hän, hän on oikeasti mustasukkainen meidän sydämestämme, että kuka meidän sydämemme valtaistumella istuu. Ja, ja siellä voi istua minä, siellä voi olla limperi äh, sillä tärkeimmällä paikalla. Minun ajatukset ja minun päätökset ja minun tahtoja ja kaikkia mitä minä olen. Ja Jumala osoittaa, että se ei riitä hänelle. Hän on antanut kaikkensa, hän on luonut meidät ja, ja hän on lunastanut ja sovittanut meidät, me kuulumme hänelle. Ja me nähdään Israelin kansaa, kun me luetaan raamatussa, luetaan Mooseksen kirjoja, kuinka Jumala monta kertaa otti tuon kansan puhuttelu ja sanoi jopa kauniisti tällä tavalla, että niin kuin, niin kuin tuota, isä kantaa lastansa, niin minä olisin halunnut teitä kantaa. Ja, ja, ja siellä on myös sanonta siitä, että koko päivän minä olen käsiä teitä kohtaan, mutta ette tahdo. Ja, ja monta kertaa Jumala halusi ilmestyä ja rofettojen kautta äh, perään kuulutti Israelin kansan sydäntä ja rakkautta häntä kohtaan. Ja mutta se ilmeni, se rakkaudettomuus Israelinkin kansan kohdalla, että aina alettiin palvelemaan muita jumalia. Ja jopa sinne pyhin paikkoon, jotka oli pyhitetty Jumalan kohtaamispaikoiksi, puhuttiin peetteleistä ja, ja kileästä. Niin kun ajatellaan esimerkiksi, ajatellaan Aamuksen kirjettä, tämä Hosian kirjaa tai Jeremian kirjaa, niin sinne vietiin epäjumalat ja ja, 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 kaikki muut toiminnat. Ja sillä tavalla Jumala joutui puhuttelemaan, että, että mä en välitä siitä. Mä en välitä, vaikka te paastoatte, vaikka te rukoilette. Jos ei sydän on mukana, jos ei sitä tehdä sydämestään, vaan tehdään ikään kuin miellyttääkseen itseään tai saadakseen hyvää mainetta tai kunniaa tai olla hyvä kristitty. Mutta motiivina ei ole se, että Jumala saa pyhähenkensä kanssa vaikuttaa tätä tekemistä ja tahtoa. Ja täällä Jeremian kirjassa Jumala puhuttelee Jeremian kautta ja Jeremia, Jeremia 2 ja 2 sanotaan näin. Mene ja julista Jerusalemin kuulen, näin sanoo Herra. Minä muistan sinun nuortus, nuoru aikasi uskollisuuden, morsius aikasi rakkauden. Sinä seurasit minun autiomaassa maassa, jossa ei mitään voi kylvää. Ja tässä Jumala joutui murheessaan sanomaan Israelin kansalle ikään kuin vertaa avioliittoon morsiameen, että et Morsian ensin rakasti, rakasti sydämessään, ylkäänsä, mutta sitten luopui siitä. Ja, ja tässä sanotaan, että ää, minä, minä muistan sen nuorusajan uskollisuuden, mutta nyt on käynyt toisin ja sydämessä ollaan luovuttu. Jumalasta, sitä, sitä rakkaudesta, uskollisuudesta Jumalaa kohtaan muotomenot kyllä jatkuu, uskonnollisuus kyllä jatkuu, mutta sydä ei enää syki Jumalalle. Ja Jumala joutui olemaan murheellinen kansan puolesta. Että miksi näin? Ja Jumala on kiinnostunut meidän sydämemme rakkaudesta häntä kohtaan. Joku voisi sanoa, mä tuun kohta tuonempana, että no miten vajavainen syntinen ihminen voi rakastaa Jumalaa? Ei voikaan, liha ei voi rakastaa Jumalaa. Se on Jumalan teko, että me aletaan rakastamaan häntä. Hän muuttaa meidän sydämemme. Jos me rehellisiä ollaan hänen edessään, niin hän hoitaa ja korjaa meidän sydämemme vinoutumat, itsekyytemme ja syntisyytemme sovittaa ja, ja vaikuttaa meissä niin, että me alamme nähdä häntä sellaisena kuin hän on luojana, kaikki valtiana Jumalalla, Jumalana niin kuin hän on. Ja jos sä olet kaukana hänestä, niin on vaikea rakastaa tuntematonta. Mutta jos me tullaan lähelle häntä ja eletään läheisessä suhteessa hänen kanssaan ja hänen sanalla on merkitystä, niin kuin Jeesus sanoo, että jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Ja nyt tuntuu, että kristikansankin keskellä me, me ollaan niin viisaita ja filmaattisia, että me ei enää välitetä, mitä Jumala sanoo sanassaan, vaan me tehdään, että mitä me koetaan tai että hyvin lähellä sitä, mitä maailma tekee ja määrittelee asioita, ja Jumala on murheellinen. Meidän täytyy luottaa Jumalan viisauteen. Jumala on luonut ihmisen. Hän tietää, mitä ihmisessä on. Ja sen takia mä luotan, jos Jumala on määrännyt Jumalan sanaa, ja hän on kertonut meille asioita, niin meidän täytyy luottaa siihen, vaikka se maailman silmissä näki, näyttäisi vanha-aikaiselta ja, ja, ja sellaiselta, sellaiselta, että maailma ei sitä hyväksy. Mutta meidät, meitä ei ole pyydetty miellyttämään maailmaa, vaan Jumalaa. Ja siksi siellä timoteus Paavali kirjoittaa nuorelle Timoteukselle, että pyri Jumalan edessä osoittautumaan, palvelijaksi, mieheksi, joka oikein jakelee totuuden sanaa, joka on uskon, usko, uskollinen sille kutsujalle ja miellyttää ennen kaikkea Jumalaa. Ja seurakunnan syvin tarve on elää hänelle ja miellyttää häntä. Täällä Matteuksen evankelmissa Jeesus sanoo 22. jae ja 37, Anteeksi, luku, 22. luku ja 37. jae sitä eteenpäin hyvin osuvasti. Täällä sanotaan näin, Jeesus vastasi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Ja tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Ja toinen tämän kaltainen rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Kaikkein tärkeintä on rakkaus Jumalaa. Ja tähän sisältyy kaikki. Kaikki tekeminen tämä ulkopuolella, kaikki se, mitä ikinä voitkaan tehdä, sillä ei ole merkitystä. Niin kuin siellä sanotaan, ensimmäinen kirjoittaa ihana luku, se 13. luku, tämä rakkauden luku. Siellä sanotaan hyvin voimakkaita sanoja, Paavali kirjoittaa, että vaikka antaa ruumiinsa poltettavaksi ja vaikka tekisi mitä, antaisi omaisuuden ja kaiken, silloin mitään hyötyä, jos ei sen vaikutteena ole rakkaus. Ja, ja tässä Jeesus sanoo, että rakasta Herraa Jumalasi kaikesta sydämessä, ei vain jostakin, vaan koko sillä sinun persoonallisuudella, koko sinun sisimmällä rakasta häntä, kaikessa sielustasi ja kaikella ymmärryksellä ja kaikella, mitä sinua on. Ja kun me tähän päästään sisälle ja tätä saahan kokea ja opitaan tuntemaan, tietenkin tämä liittyy hyvin vahvasti Jumalan tuntemukseen, että mitä enemmän mä tunnen häntä, ja pyhäenkin pääsee häntä avaamaan, niin mä alan näkemään sen kaltaisena, kun hän on suurena luojana, maailman kaikkeuden luojana, jolloin iän kaikiset suunnitelmat, iän kaikkinen viisaus, hän on kaikki valtias ja hän toteuttaa iän kaikista suunnitelmansa. Ja sitä ei kukaan voi estää. Ei mikään voima ja valta ei voi maailmassa estää Jumalan suunnitelmien toteuttamista. Jos me seurakuntana ymmärretään tämä, niin silloin me nojautuu häneen ja hänen sanansa, ja hänen sanastaan tulee korkein auktoriteetti meidän elämäämme. Ja vaikka tuntuisi miltä ja vaikka ajatukset on mitä, niin mä heittäydyn Jumalan sanan varaan. Ja mä näen, kun mä luen raamattun historiaa, mä näen, että aina kun ollaan heittäydytty Jumalan sanan varaan, ja niin vaikka se inhimillisesti näyttää mahdottomalta ja, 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 ja ei aina niin järkevältäkään, niin kuin meidän tämän lihallisen mukaan, mutta siinä on aina ollut siunaus, kun siihen ollaan nojauduttu ja sen mukaan eletty. Silloin me ollaan saatu rakentaa elämämme sellaiselle pohjalle ja kalliolle, että rajumakkin myrskyt ei pysty sitä kaatamaan. Mutta jos me rakennamme omaan viisauteemme ja omaan ymmärrykseemme asioita ja omaan kykyyn arvioida ilman pyhä vaikutusta, niin silloin me rakennamme uskonnollisuuden varaa, oman viisautemme järkemme ja omien oivalluksien varaa, ja silloin kun tulee myrskyt ja elämän koetukset, sellainen rakennus se särkyy ja tuhoutuu. Ainut on, että mä luotan Jumalan sanaan, kun mä opin häntä tuntemaan. Mä opin myös luottamaan häneen. Ja hänen rakkautessaan vaikuttaa niin minussa, että mä alan rakastamaan itseäni kuin oikealla tavalla ja lähimmäistä, niin se on se, tästä käskystä sitten se vaikutus on se, että mä alan rakastamaan lähimmäistä. Markuksen evankeliumi kirjoittaa tässä 12 30. Tässä samasta asiasta. Puhutaan lisääntynä, että kaikesta voimasta rakestaa Jumalaa. Ja tiedätkö, se on niin äärettömän tärkeä asia, koska, koska, koska sydän edustaa sitä henkistä minäämme ja, ja ajatusta ja tunteita ja motiivien ja järkemme ja ymmärryksen paikkana on sydän. Ja, ja kaikella tällä. Mä vaan ainoastaan voi rakastaa Jumalaa ja, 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 ja tätä kaikkia Jumala haluaa, ettei joku ulkoinen puoli ole vaikutteena, vaan se missä se minun, se minun persoonallisuus, se minämme ja minun tunteet ja kaikki ne motiivit ja järkemme. Ja, ja sydämessä tehdään kaikki ne päätökset, missä on meidän moraalimme ja tahtomme, tulee ja kaikki se etiikka ja kaikki se, mitä me edustetaan oikeasti, koska Raamattu sanoo sinne, minne meidän mieli on, niin sinne me menemme. Ei enempää eikä vähempää ja siksi Raamattu puhuu paljon mieleuudistuksesta, että meidän tulee jatkuvasti olla tässä prosessista uudistaa mieltämme. Ja sydämestä tulee se vahva tahto, ja Jumala haluaa, että me tahdomme häntä, me etsimme häntä koko sydämestämme jatkuvasti ja etsimme hänen tahtoansa kaikella voimalla ja sydämellä. Ja sitten kun me opimme häntä tuntemaan ja rakastamaan, niin sitten tulee sellaista oikeaa pelkoa häntä kohtaan, sellaista kunnioittavaa asennetta ja sellaista alamaisuutta, niin kuin siellä Pietari kirjoittaa, että nöyrille hän antaa armon, niille, jotka alistuu ja alentuu hänen, hänen eteen. ça Tämä ei ole mikään demokraatia Jumalan valtakunta, vaan tämä on kuningas Ja hänellä yksillä on oikeus ja valta. Ja mulla ei ole mitään valtaa sanoa yhtään mitään, vaan vaan suostua hänen tahtonsa. Ja silti Raamattu sanoo, että hänen tahtonsa on hyvä tahto. Hän haluaa hyvää. Hänellä ei ole turmi, vaan hän on rauhat ja hyvät ajatukset meitä kohtaan. Mutta ei niin, että hän on meidän juoksupoikamme, vaan mun tulee nöyrtyä hänen tahtonsa ja etsiä häntä. Ja silloin hän lupaa armonsa ja rauhansa meidän elämäämme. Ja me saamme kasvaa jatkuvasti hänen tuntemuksessaan. Luukkaa evankeliumin 10 ja 10. Täällä sanotaan, joka on vähemmässä, vähimmässä luotettavaa, se on luotettava paljossakin. Ja joka on vähemmässä epärehellinen, se on epärehellinen myös paljossa. Ja tällainen Jumalan pelko, se näkyy pienissä asioissa ää, ja, ja, mä haluan kunnioittaa hänen sanansa ja suhtautua hänen sanansa vakavasti ja toimia hänen sanansa mukaan. Eikä aina ehtiä ikään kuin porsaa reikiä hänen sanansa tai lukea Jumalan sanaa niin kuin akuankaa, tämä kelpaa ja tämä ei kelpaa ja tämän mä otan ja tämän mä en ota. Vaan silloin kun mulla on kunnioittava asenne häntä kohtaan, hänen sanansa kohtaan, niin mä nöyry hänen Sana, vaikka se inhimillisesti tuntuisi raskaalta ja vaikealta, mutta Pyhä auttaa meitä. elämään. näin on aina ollut ja näin tulee aina olemaan. Pyhä aina haluaa kirkastaa Kristusta ja Pyhä ohjaa meitä aina kunnioittamaan ja palvelemaan Jumalaa. Jos me puhutaan Pyhän toiminnasta ja se vie meidät niin kuin poispäin Jumalasta toteuttamaan omia omia tavoitteita ja, ja omia ajatuksiamme, niin Silloin voi epäillä, että onko pyhähenki asialla. Pyhähenki aina vie toteuttamaan Jumalan sanaa ja siinä on siunaus ja menestys. Niin kuin siellä Salmin tekijä sanoo Salmi 19, että jos hänen palvelija ottaa vaari hänen sanansa, niin siinä on menestys, siinä on hengellinen menestys kun me, mä haluan toteuttaa ja elää Jumalan sanaan, sanaa toteuttaen omassa elämässä. Tämä on valtava innostuttavaa, kun ajatellaan, että mikä on Jumalan tahto, etsiä hänen tahtoansa. Ja hänen tahtonsa on se, että mä rakastan häntä kaikesta sydämestäni ja mielestäni ja tahdostani, haluan palvella häntä. Tämä oli Jumalan suunnitelma alun perinkin. Langenut ihminen ei kykene lainkaan kautta toteuttaa eikä palvelemaan Jumalaa. Jumala opetti kaikkien Vanhan Liiton näiden uhritoimituksien kautta hänen todellista rakkautta, kun ihminen käänsi selkänsä Jumalalle ja lähti poispäin Jumalasta toteuttamaan omia ideoitaan ja omaa itseänsä. Ja tämä on aina meidän syntimme, syvin syntimme. Äh, ei toteuttaa Jumalan tahtoa, vaan omaa tahtoa ja omia mielipiteitä. Ja tämä kyllä näkyy tänä päivänä Suomen Siionissakin. Me, me niin aina halutaan tehdä niin kuin me itse nähdään, vaikka Jumalan sana selkeästi sanoo asioita, niin me aina keksitään omia juttuja ja väännetään Jumalan sanaa oman mielemme ja tahtomme mukaan. Ja siinä ei ole menestys eikä siunaus. Siinä on hengellinen kuolema, jolloin lampujalka, niin kuin Efesson seurakunnan kohdalla, pahalle sanottiin, että minä kaadan lampujal nurin, jos ei palaa siihen todellisuuteen, että siihen, että mä haluan toteuttaa Jumalan tahtoa, rakastaa häntä kaikesta sydämestäni, niin, niin että hänen sanalla on merkitystä. Ja Jumala on tämän suunnitellut. Täällä Hesenkielien kirjasta sanotaan 36 ja 26, ja 27. Jae, kuuntele tarkasti, miten täällä Hesekiel Jumalan vaikutuksesta puhuu. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen, minä annan sisimpääne. Ja minä otan kivisydämen pois teidän sisältänne ja annan teille lihan sydämen. Ja minä annan henkeni teidän sisimpääne ja vaikutan sen, että te vaelatte minun lakini mukaan, noudatatte minun säädöksiä ja toimit toimitte niiden mukaan. Tässä Jumala jo Hesekielin, Vanhan testamentin puolella Hesekelen kautta ilmoitti tähän, että hän tekee uuden liiton. Hän ottaa pois kivi sydämen ja alkaa vaikuttaa meidän sisimpämme se tekemistä ja tahtova, kun me annamme siitä mahdollisuuden, kun me nöyrymme ja me annamme kovan sydämen ja sisimpämme. Emme salaa sitä sisintämme, emme pidä sitä itsellemme ja yritän näin ulkoisesti palvella Jumalaa ja rakentaa Jumalan valtakuntaa seurakuntana tai yksilö uskovina vaan ennen kaikkea Jumalan palvelus on sitä, että mä annan pyhän hengen tehdä sitä työtä, koska hän vaikuttaa niin, että mä alan toteuttamaan hänen tahtoansa ja sanaansa ja mä alan rakastamaan hän, alan hänen näkemään sellan kaltaisena kuin hän on. Tiedätkö, Jeesus voi tulla sun ja mun kohdalle niin kuin Pietarin kohdalle siellä ylösnousemuksensa jälkeen, kun hän otti Pietarin siellä puhutteluja ja sanoi, rakastatko sinä minua? Kolme kertaa kysyi Pietarilla, rakastatko sinä minua? Ja Jumala on tänäkin päivänä äärettömän kiinnostunut sinun vaikuttimesta, miksi sinä palvelet Jumalaa, mikä on sinun motiivisi? Täällä Jesaja, Jesajassa, Jumala joutui sanomaan murheellisesti Jesajan kautta Jesaja 29:13. Niin herra sanoi: "Tämä kansa lähestyy minua suullani ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana. Heidän pelkonsa minun edessäni on vain opittuja, op, opittujen ihmiskäskyjen noudattamista." Ja tässä tässä Jälleen kansa joutui puhutteluun. Jumala jälleen kosketti sinne kaikkein tärkeimpään asiaan. Ei ulkonaisiin puitteisiin. Siellä oli hyvin paljon temppelipalvelusta ja monenlaisia uhritoimituksia. Ja, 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 ja tehtiin monenlaista muotomenoa ja yrittiin tällä tavalla miellyttää Jumalaa. Mutta Jumala totesi, että, että te suulla vain kunnioitatte minua. Ja Jumalaa koskettaa se ennen kaikkea, että jos sydän pidetään kaukana hänestä. Se on vaan sellaista ulkoista palvelua ja huulten liikkumista, jopa käsien ylös nostamista ja, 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 ja teknisesti tällä tavalla ylistyslaulujen laulamista. Mutta todellista ylistystä on se, että, että siellä missä mä olen arjen keskellä, mun sydän palvelee Jumalaa, mä rakastan häntä Ja minun pelkoni ei ole opittuja ihmiskäskyjä eikä herätysliikkeiden suuntia, vaan ennen kaikkea se, mikä nousee Jumalan sanasta, mikä on Jumalan sana arvovaltaa, se on mulle todellista ja, ja sitä mä haluan noudattaa. Ja, ja, sitä Jumala haluaa pyhängen kautta, niin kuin Hesenkielen kautta, ja tuli jo vanhassa liitossa testamentissa sanoma siitä, että Jumala vaikuttaa näitä asioita. Itse me emme kykene rakastamaan Jumalaa. Syntiin lankemuksella vanhalla luonnollamme, mutta pyhängen työ meissä on tehdä sitä työtä. Katsos, Jumala ei vaadi mitään, mitä hän ei anna. Vahan aina mitä hän antaa, niin sitä hän peräänkuuluttaa meidän kohdallemme. Jos me ollaan uudesti synnytty, saatu synnit anteeksi ja pyhä henki on asettunut meidän sydämen valtaistumelle hallitsemaan, niin silloin näitä jumalallisia tekoja alkaa näkymään. Niin kuin siellä sanotaan kirjassa, puhutaan, että jos me hengellä kuoletaan lihan teot ja jos me olemme hengessä, me vaelamme hengessä, niin siinä tapahtuu kasvua. Siinä tapahtuu sillä tavalla, alkaa hengen hedelmä näkyy, rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, sävyisyys ja niin edespäin. Ne on tuontitavaraa, ne on Jumalan antamaa pyhähengen vaikutuksesta, jos me haluamme antaudu, antautua, eikä pitää sydäntä kaukana, vaan etsiä Jumalaa kaikesta sydämestä alati, etsiä hänen kasvuansa. Siellä myös oli... Ilmestyskirjan seurakuntakirjeessä oli myös Laudikean seurakunta. Siellä kolmannessa luvussa, äh, äh, luen vaan tämän 20. jakeen. Ja siellä oli Laudikean seurakunta, josta sanottiin, että, että sinä, sinä, ole, sinä et ole et olet rikas ja omistat kaikkia. Oli oma voimaisuutta ja kaikkea, kaikkia, kaiken näköisiä asioita, millä rakennettiin seurakuntaa. Mutta todellisuus puuttui. Jeesus joutui sanomaan, että minä seison sydämen ovelle. Ja Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen sisälle hänen luokseen ja aterioin hänen kanssaan ja hän minun kanssaan. Jumala aina kutsuu äh, omiansa sovintoon hänen kanssaan. Hän on aina valmis tekemään niin kauan kuin elämää on ja, ja armo, armo, olet armosta riippuvainen. Jumala on valmis tekemään sun kanssa työtä ja siksi hän varoittaa näissä Jumalan sanan kohdassa niin kuin laude seurakuntaa ja sanoi, että olet kylmä ja ja, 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 anteeksi, olet pense, että olet kylmä, etkä palaa vaan penseä, välinpitämätön, väliähtynyt, haaleja. Ei ollut tunteita mihinkään suuntaan, ei sydän sykkinyt Jumalalle. Niin siellä sanoo, että jos et tee parannusta, minä oksenan sinun suustani ulos. Jumala on kiinnostunut sun sydämestä, sun motivista. Ja, ja, siksi hän haluaa vaikuttaa ja haluaa, että sä alat etsimään kaikesta sydämestä häntä ja, ja, hänen kasvojansa. Siellä sanottiin, että rakastaa kaikesta sielusta ja, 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 ja tämä antaa, niin kuin kielen sana sanoo tässä, tässä sano puhutaan, että se on niin kuin semmoista hengitystä kaikki sitä, mitä minä olen ja, ja sitä, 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 niin koko, sitä, sitä, minuutta, niin kuin tässä ollaan käsitetty, niin kuin sitä, sitä, meidän koko persoonaa rakastaa kaikella häntä, koko sielusta. Roomalas ja 11.33 sanoo, oi sitä Jumalan rikkauden ja viisauden ja tiedon syvyyttä. Kuinka tutkimattomat ovat hänen tuomionsa ja käsittämättömät hänen tiesä. Sillä hänestä ja hänen, Kauttansa, ja hänen on kaikki hänelle kunnia aina ja iänkaikkisesti. Me olemme näkemään silloin Jumalan todellisuutta. Hän on kaikki ja hän kykenee kaikkeen. Ja kun mä avaan sisimpäni niin sydämeni hänelle en vain ulkoisia asioita ja suostun siihen, niin kuin roomalaiskirje sanoo 12 ja 2, älkää mukautuko tämän maailman. Ajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Ainoastaan muuttamalla mielen uudistusta, koska se sydän on myös sun mieli, se on se minuus sinussa, sinun mielesi, kun sä alat uudistaa sun mieltä niin ainoastaan silloin sä et kykenet näkemään Jumalan tahtoa sä kykenet arvioimaan Jumalan, sä alat näkemään häntä sen kaltaisena kuin hän on. Mutta jos meidän mielemme on tämän maailman arvoja ja systeemien ja oman lihamme mukaan toimimista ja omien käsitysten ja viisauden ja arvioiden mukaan, me määritellään Jumalan asioita ja Jumalan sanaa, niin silloin me emme kykene näkemään Jumala. ja me ajaudumme sellaisen penseän tilaan, välinpitämättömään tilaan, jossa vain ulkoa me palvelemme Jumalaa, mutta Jumala ei ole kiinnostunut siitä. Jumalalle ei ole mitään merkitystä sillä. Ja me kuultiin tässä, kun luettiin Laurikin ja Efeson tilassa, tila on vakava. Jos emme parannusta tehdä, niin silloin me sammutamme pyhän hengen toiminnan elämästämme ja, ja silloin, silloin voi käydä elämässä huonosti. Mutta Raamattu, sä voit sanoa edelleen, että no miten ihminen kykenee, mutta jos sä oot kuullut tarkasti, se on Jumalan teko, pyhä hengen teko. Täällä sanotaan Roomalaiskirje 5 ja 5 sanotaan, mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuorotettu meidän sydämimme pyhängen kautta, joka on meille annettu. Tietkö, Jumala on vaikuttanut meissä, jos me haluamme hengen kautta, se rakkaus on meissä kun me annamme sille hallintavaltaa ja vaikutusvaltaa ja annamme koko sisimpää, me olemme rehellisiä, kohtaamme totuuden Jumalan kasvo edessä ja tehdään rehellisesti parannusta, niin silloin me saamme kokea ja nähdä, kuinka suuri meidän Jumalamme on, ketä me palvelemme. Ja hän, joka toteuttaa suunnitelmansa, viene päätökseen asti. Ja sä saat olla mukana kaikessa tässä Jumalan valtavassa suunnitelmassa, rakastaa ja kirkastaa häntä ja vaikuttaa sitä todellisuutta sitten tässä tasossa, ihmisten tasossa, rakastaa ja kunnioittaa ihmisiä. Silloin kun me kunnioitamme ja rakastamme Jumalaa, silloin me alamme kunnioittamaan lähimmäistä ja itseämme ja Jumalan valtakuntaa äh, saa mennä eteenpäin meidänkin kohdallamme. Tällaisia ajatukseen ja ajatukseen halusin jakaa ja nämä Jumalan sanan Kohdat sinulle ja saanko on pyhähenki antaa sitä, mikä on hänestä ja se, mikä on minusta, menköön poissa. Mutta rukoillaan lyhyesti tähän loppuun. Isä, kiitos siitä, että me ollaan saatu olla sanasi äärestä. Mä haluan siunata jokaista kuulijaa, Herra. Herra, jokaista sydäntä, joka on sun kasvusi edessä. Tee pyhähenki sinä työtä ja kiitos siitä, että me saamme tehdä parannusta ja uudistaa ja muuttuva. Herra, antaa sun pyhälle hengelle hallintavalta ja kosketa sinä nyt jokaista. Ja Herra, kiitos siitä, että Herra, sinä saat ilmestyä, koska olet ilmestyksen Jumala. Mä haluan siunata jokaista Jeesuksen nimessä. Amen.